Slovatus. Joo. Tuolta tulee myrmidon. Sieltä tulee 3 stackia. Saattaa olla minä. Ei, täältä tulee monta. Miksi tää on näin hidas? Mä hoidan tätä konetta, sori. Mä pakko vähän hankkeutua tosta Joo. Esmosista. Mä astun nää. Ylekin kuolla. Aivan kohta. Toi on aivan paskana toi Myrmidon, jos ei se kuollut vielä. Mä vaihdan en mä tiedä, mä hoidan ton loppuun tän jätkä. Joo. En mä tiedä, tuolla oli jostain sitten ihan sikana legiana. Onks tää nyt useampi gruppi? No tässä on ihan sikan tätä väkeä nyt. Pysykää lähes. Tää tulee No mä oon verkossa. Tää liiku pois tosta. Tässä on nyt useampi kuin yksi jengi taistelu. Mä en tiedä, mä oon taas verkossa. Täällä on hyvät bileet menossa. Kerrankin kunnon bileet. Ja mä oon taas verkossa. Missä sä ootkin, kun mä en näe sua? Mä oon täältä takana. Mä oon full HP kyllä, ei sille mitään. Mä oon buffert paljon tossa. Mä käytän sen. Joku rupes kaivaa puuta. Mä teille aika kauas, mä paskaan. Joo. Mä pystyn Saarin kanssa tehdä noista rukkasia. Tulkaa lähelle tätä seinää. Mä oon mun hiilipallon taas. Mä saan yhden pois. Tuliko hemmetin tuide vaan se edessä? Mun ruutu vaan hyppii, tässä on mitään järkeä. Pysykää paikalla, tulee hiili. Tulee vaan sikan knockdownia koko ajan joka puolelta. Mä joudun vähän ottaa etäisyyttä. En mä taju miksi tätä ruudun hyppiminen oikeesti on. Jep. Okei, hei. Mä kuolen. Varmaan me kaikki. Meni Esassa 100 mennästä ennen. Mä voin pitää näille seuraa sillä, ettei ne pääse luuttaa teitä. Joo. Tuli kyllä kunnon bileet. En mä tiedä, nämä bileet on kyllä jatkumassa täällä vielä. Joo, me ollaan varmaan Miikon kanssa tulossa takas. Tässä puolet tästä tuolleista tyypeistä on tässä välissä. Mun on pakko venää, että sä spawnaat kanssa. Mä spawnasin. Aseet meni rikki pakko. Onneksi oli ylimääräistä aseet inventorissa. Ollaanko se menossa noihin? No mennään tähän druidiin. Mun hotkii palkit katos, ei mun muuta. Mun on pakko käynnistää peliä jos. No, nää on kaikki. Joo. Nää jäpäs on full. Koita päästä pois vaan. Nyt oli onko se joku